Hellurei ja hellät tunteet. Muistin juuri tuossa, miksi en oikein dikkaile näistä juhlapyhistä ja kaupasta yhdistelmänä. Ihmisiä on tosi paljon liikkeellä. Alkaa pienesti ahdistamaan. Mut hei, ei sille voi mitään. Ja oikein mukavaa juhannusta kaikille. Jos joku viettää juhannusta. Kaikkihan eivät välttämättä halua viettää juhannusta. Itse lähinnä syön varmaan. Niin kuin jouluna. En juo alkoholia. Varmaan. Uskoisin ainakaan. Eilähän join yhden oluen kyllä. Se oli 0,0%. Jep, eli ihan kuin mehua. Ei kai. Mutta tosiaan, kaikille oikein hyvää juhannusta 2020. Stay safe. Katsellaan juhannuksen jälkeen. Se on moro.